kun minä nukuin. Joo, sitä kutsutaan siemen syöksyksi tai vuodiksi. Yleensä vuoto on sillä että se tulee vahinko. Mitä Esim. vittua? Näet jotain unta ja sitten aamulla huomaat, että pöksyissä on pieni siemenvuoto. Okei. Joo. Niinpä niin. Semmosta. Joo. Vitussa käy. Hei Daavid, nyt loppuu Helvetin hyvä tollanen. meet and greet. Ei pitää Loppuu tollanen. Onks vielä jotain kysyttävää liittyen näihin? Onko sulla mitään kysyttävää, Pekka? Ei todella. Pekka, onks homos väärin? Nyt Ei loppuu ole, tää. että jokainen saa ihan omaa. Sisälokaita. Bänneille. Tää vittua. Osunut se klippi, se oli siinä kohtaa mun kun me vietiin vasta. Mitä? Ei, mutta kyllä sua päähän ammuttiin, se on varma vittu. Mä itse No niin, mut kun se on vähän vaikea, se on sanaa vastaan, kun ei oo klippiä kummallakaan tai mitään. No ei ookaan, mutta Et mä en ois kyllä mennyt tonne. Kertaa. Kyllä mä en vittu näe mihin mä ammun sua vittu. Niin, mutta tää pelissä tiedät myös tää bugaa aika paljon, niinku tiedät, tulee viivet siihen, että mihin ampuu ja tälleen. Et kun kuuntele, eka toi, mä en muista ketä siinä oli se M2, se oli rämmännyt mua ihan vitusti. Sit mua ammuttiin mun mielestä body siinä, ja sit mä kuolin siihen, koska mä olin rämmätty ja vitusti. Sit mä olin lovi HP. Sit se ammut mua kerran, ja mä kuolin. Mä ammun sitä kaukaisa 2 kertaa SNS:llä, menit sinä auton tykään, mä ammun sitä kerran päähän. Sä varma, että se oli mä? Oli, sillä oli lekkaa siellä samalle tommonen vittu tuubihuvi päässä. Vittu jos mä näen tää vittu jossain, niin vittu mä pamautan tätä niin vittun kovaa se palleilee. Vittu sattuu.